Huomenta taas täältä päivänavauksen merkeistä ja lokakuun alkupuolta vietellään ja syksy on saapunut ilma-aloihin. Vielä on muutamat lehdet puissa ja katsellaan täällä tämän aamun tunnelmia vähän usvaisissa keleissä, sateissa tunnelmissa ja sillä tavalla. Tässähän taas hiukan semmoista ajatusta Jumalan sanasta ja sieltä tuli aamulla lueskeltua Luukkaan evankeliumin 4. ja 5. lukua ja siellä kerrotaan asiaa, nimenomaan Jumalan asiaa, sitten kaikille ihmisille ja kerrotaan Jeesuksesta. Kun hän aloitti palvelutyönsä, hänet oli kastettu Jordanilla ja sanotaan Raamatussa, että hän palasi sieltä Jordanilta hengen voimassa, täytettynä pyhällä hengellä ja Jumalan voimalla. Ja henki kuljetti erämaassa. Ja siellä oli Jeesuskin sitten perkeleen kiusattavana. Mutta Jeesuksella oli hallussa asiat. Hän tiesi mitä vastata. Hän tiesi mitä puhua. Hän sanoi aina, kirjoitettu on. Mikä tahansa kiusaus siellä tuotiin esiin sieluvihollisen toimesta. Aina oli vastauksena, että kirjoitettu on. Tai älä kiusaa Herraa sinun Jumalasi. Jeesus teki heti selväksi, kuka on tuon vihollisen Herra. Hän itse, Jumalan poika maan päällä. Ja sieltä erämaasta tultuaan hän meni ja alkoi toteuttaa sitä tehtävää, minkä Isä oli hänelle määrännyt. Tulla maan päälle, elämään, toteuttamaan, julistamaan Jumalan valtakuntaa, saarnaamaan Jumalan valtakuntaa. Jumalan voimassa. Hän puhui ihmisille sillä tavalla, että siinä oli valta ja siinä oli voima. Hän paransi sairaat, hän ajoi ulos riivaajahenget ihmisistä. Ja he tulivat terveiksi. He saavat löytää elämän. Jeesus antoi syntejä anteeksi ja paransi kaikkinaista sairautta, mitä ihmisissä oli. Ja sanotaanpa jopa, että kaikki, jotka koskivat häneen, tulivat terveiksi. Tieto kiiri nopeasti eteenpäin siitä, mitä Jeesus oli ja mitä Jeesus alkoi tehdä maanpiirissä. Alkoi opettaa Jumalan valtakuntaa. Alkoi toteuttaa sitä kirjaimellisesti. Ja hän toteutti sitä Jumalansa hengen voimassa. Pyhän hengen voimassa. Ja tänä päivänä Jeesus kutsuu hänen omiansa ottamaan vastaan tuo sana, täyttymään Jumalan hengellä, Jumalan voimalla, alkamaan elämään tässä maanpiirissä Jeesuksen todistajana, olemaan niin kuin hän, täyttymään Jumalan voimalla, lähtemään liikkeelle, toteuttamaan Jumalan valtakuntaa, pelastamaan sieluja, elämään sellaista elämää, joka muuttaa yhteiskuntaa. Jeesuksen nimessä on voima tänäkin päivänä. Hänen nimeä me kannamme. Hän elää täällä meissä. Hän tahtoo olla meidän elämämme valo, meidän elämämme suola, ja että me myös jaamme sitä eteenpäin, missä ikinä liikumme. Meidän puheemme on aina sellaista suolalla höystetty, että se aina pikkusen kirpaisee, kun sieltä näkyy, että Jeesus elää meissä. Totuuden henki tekee hyvää työtä meissä. Ja se saa levitä eteenpäin. Tässä on muuten tänä aamuna niin tuolla naapurimailla niin tuommoiset pienet harvennushakkuut käynnissä ja jossakin kohdin taitaa olla ihan aukkohakkuuta. Siitä tuli mieleeni ja kuinka Jumalan henki tänä aamuna tätä mulle taas kerran vahvisti, että on tullut sellaiset ajat tähän maanpiiriin, kun elo on valmis leikattavaksi.
tuollakin metsässä, niin siellä on tullut metsän kiertokulku päätökseen ja on tullut leikkuun aika. Ja samalla tavalla on tänä päivänä ihmissydämet, monet sanoo Herra, ovat valmiit ottamaan vastaan pelastuksen. Ilosanoman Jeesuksesta Kristuksesta. Hän antaa elämän, hän antaa synnit anteeksi, hän antaa tulevaisuuden ja toivon, hän antaa rauhan sydämeen, hän antaa kaiken mitä ihminen tarvitsee. Ja tällaista sanomaa kannattaa viedä eteenpäin. Tätä kannattaa julistaa, tätä kannattaa elää itse todeksi. Muista tällaisia ajatuksia tänä päivänä ja ota vastaan sana, joka on sinulle ilosanomana julistettu. Jeesus elää ja elä sinäkin voimallista elämää hänen kanssaan. Ota jo tänä päivänä se muutos mieli. Minä tahdon elää Jeesuksen nimen kunniaksi täällä ajassa. Ja Herra maksaa sinulle hyvän palkan. Tällaisilla ajatuksilla tähän aamuun ja alkaneeseen viikkoon siunausta elämäsi. Ja Jeesus olkoon kanssasi. Me näemme taas uudestaan. Moikka moi!